Joopa joo. Se olisi kesäkuu. Eikä ole vieläkään suurimpia satteita näkynyt. Tämä on kyllä ihan täysin poikkeuksellinen vuosi. Niiden satteiden osalta. Nämä ei ole poikkeuksellista, että kun kävelee tässä, niin ei viiti kyllä kovin kauan kävellä, kun rupeaa polttamaan paljaita jarpaita. Elikkä svarpaita. Mutta ei hirveän kuuma kuitenkaan oo. 33,8 näyttää tuo lämpömittari tuossa. Kyllä se nousee sinne varmaan 37-38 asteeseen. Tänään jos ei niitä luvattuja saatteita sieltä tulee. Mukaan monsuunin myrskyjä ja säävaroituksia, niin ei se kyllä nyt siltä näytä. Jätkät makkoovat vaan kaikki. Missäs muuten Paija Peni on? Ja Piku. Ne on lähtenä kyllä nyt liesuun, ei niitä näy täällä missään. Tuollahan ne on. Ainakin Paija Piku. Sinne on mennyt Piku täktäkin alle ja Paija on yleensä aina lähellä, niin ne on kavereita. Paija on tuolla. Mutta Peni on sitten vielä arvotus. Missä se on? Se on varmaan naapurissa kyllä. Sieltä kuuluu naapurin mungi, eli naapurin kyläosa tiedotteita tuolta, mutta ei anneta se häiritä. Ei näy Peniä, mutta tuolla se jossain makkaa naapurissa todennäköisesti. Tuossa oli eilen illalla niin kova myrskytuuli. Ukkosrintama meni tuosta ohiten, niin mä seurasin tuota minun katosta. Ei se nyt ihan lentoon lähtenä, mutta ei paljon muutakaan. Niin ajattelin käydä Kamlankornilla kohta ihmettelemässä, että jos sieltä löytyisi jotain liinoja taikka ohkaisia liinoja, taikka tänne on jäänyt minun saaksetkin. Nämä sain lahjoituspaketissa. Nämä on itse asiassa Fiskarsin kynsisaakset, mutta näillä tekee paljon muutakin. Nämä on älyttömän terävät. Niin näillä on leikellyt vaikka mitä. Just äsken noita narunpätkiä pätkin tuossa. Joo, ja yksi homma, minkä haluan näyttää teille, rupesin tuossa kahvin keittoon ja otin nyt nämä Jimmy Rönnqvistin savujuustot pois tuolta vakuumista, niin Pamokin paroni. Keijo Edition. Lukkee savujuustojen kuppeessa ja meinasin tehdä nyt oikein herkku nuo ruisleivät ja panna savujuustoa siihen päälle. Eiköhän se siitä ruppea pikkuhiljaa nälkä siirtymään. Täytyy vie äkkiä jääkaappiin, ne ruppee juustot äkkiä sulaamaan näissä lämpötiloissa. Onpa se vaan hyvää. Juusto on melkein yhtä paksusti kuin leipääkin. Viepi kielen mennessään. Minä olen tätä säästänä, kun tiesin, että tämä on herkkua. Jimmy toi minulle viime vuonnakin
savujuustoa, mutta siinä ei ollut noin hienoja tekstejä, mitä teille äsken näytin. Tässä oli oikein omistuskirjoitukset, että tietää kenen juustosta on kysymys. Kiitoksia vaan Jimmylle, niin tuota on mahdottoman hyvää. Sillä Jimmykin jo odottelee, että milloin pääsee tulemaan tänne taas. Taitaa syyskuussa tulla taas Taimaan tallaajaksi vähäksi aikaa. Pallaillaan asiaa, minä juon kahvit loppuun. Minä söin kolme noita ruisleipiä jo ja tuossa on neljäs menossani. Kyllä se vaan oli hyvää, mutta nyt lähdetään käymään siellä Kamlankornin liikkeellä. Sammutetaanpas tuo tuuletin tuosta. Ei suotta pohise itestä. Onkos muuten miten kuuma? Lämpötila noussut. 34,2 astetta on se pikkusen noussut. Noususuhdanteessa. Ei kun menoks vaan. Ei tunnu niin kuumalta nämä kelit, kun on kuitenkin tuulinen keli. Noista pannaaneista näkyy tuossa oikealla, että mitenkä tuulet pouhastaa. En tiedä, onko jossain lähellä sitten ukkosia menossa, mutta täällä ei ainakaan ole näkynä sen merkkiä eikä kuulunutkaan. Pitäisköhän käydä soodat huitasemassa kuitenkin tuossa vaimon firmalla. Täytyy kahtoa jotakin semmoista liinan tapasta tai jotakin parempaa narua. Mitä mulla on noita naruja tuossa, niin ne ei oikein kestä tuota aurinkoa, nuo tuommoiset muovinarut mitä täällä on. Niin tahtoo haprastua. Autoja tullu. Autoja männö. Tietenkin jos jotakin veneen naruja ja semmosia löytäis, niin ne kestäis tuota niin auringon paistettakin, mutta hankala niitä on ruveta täältä kahtelemaan. Ei taida olla ihan tavan liikkeessä. Uusitapahan sitten niitä, jos haaprastuu. Mutta joku tuommoinen ohut kuormansidontaliina saattaisi kestää vähän paremmin kuin nuo perusmuovinarut. Niitä on täällä semmosia paljon myynnissä. Semmoista ohutta liinaa, missä ei ole niitä kiristimiä, että se on tarkoitettu niinku solomittavaksi. Semmosta mietin, jos sattuisi löytymään tuosta, niin jos ei löydy, niin otetaan sitten tavallista narua. Rautalankakin olisi tietenkin semmonen, että sekin voisi kestää, tosin sekin ruostuu. Täällähän on porukkata nyt. Heitetäänpäs tuonne parkkiin. Mistä on kaikki ihmiset tullut tänne just tähän aikaan? Torstai päivänä vielä. Joo, tässä videolla kävi nyt vähän sillä lailla, että
Mikrofonin lähetin jäi tuonne autoon, niin täytyy äänitellä vähän jälkikäteen tätä. Sitä liinoa menossa hakemaan ja työntekijätä piti tuossa tullessa tervehtiä ensin. Täällähän sitä löytyy, hanskaosastoa ja liinaosastoa. Kamera pikkusen kellellään, kun välillä vähän unohtuu kuvata. Ei meinoo löytyä, kun on eri väristä se liina kuin ennen, mutta kyllä se sieltä sitten pisti silmään, kun ne vielä, tää on vanhan kansan rautakauppa, ne pätkii noita naruja isolta kelalta eri mittaisiksi ja eri hintaisiksi paketeiksi. Vanhan kansan rautakaupassa. Tuommoista narua kysyin vielä tuolta. Sanoin, että 50 patia ja 80 patia vai oliko? En nyt ihan varma on noista hinnoista. Saattoi olla 85 ja jotain muutakin, mutta kehu, että löytyy. Ja sieltä sanoi, että ei kun mä et oottelemaan sinne kassalle, niin hän tuo. Kyllä sieltä löytyy sitä semmoista ohutta liinan tapasta. Pistetään sillä meidän silika tuossa paikalle. Se oli tosiaan tässä aikaisemmin, kun oli tätä myrskytuulia, niin se heilui vähän niin kuin mummo hammas. Hammas, niin ajattelin, että on sitä vähän jollakin vahvistettava. Siinähän se on, Kamlankornin rautakauppa, mutta pitkään voi vaan tuolla liikennevaloissa heittää U-käännös, että pääsee tuohon vaimon firmalle. Joo. Ja mikä meni nennään, hirveästi rupes tulleen aivastuksia. Mennään kotiin ja pistetään kiinni se ankkuroijaa se katos, nyt kun on tarvikkeita siihen, niin tai olisi mulla autossa ollut ennestäänkin liinaa, mutta autossa pitääkin olla, kun ei tiedä aina milloin kuskailua mitäkin, niin täytyy olla vähän kuormaliinoja ja noita sijontatarvikkeita aina matkassa. Mulla on penkialunen niitä täynnä, mutta en viittinä niitä tuhlata. Tuhlataan nyt tuohon hommaan, kun sitten kahteluttaa taas joskus, kun autossa pitäisi laittaa jotakin kiinni. Ne on näköjään Lammenrantaa taas kaivaneet kaivinkoneella. Tasotelleet noita reunustoja ja vähän kasvustoa painelleet piiloon. En tiedä, mikä se niitten projekti siinä loppujen lopuksi tulee olemaan. Tullaanko siihen ikänä oikein mitään, kunhan puuhastelevat. Joo, semmoistapa sieltä löytyi. Saakohan tätä irtikään? Tää on teipillä pantu tää toinen puoli kiinni. Ei kun siinä on vaan tuo teippi, että näkyy hinta, 15 metriä 75 patia. Mikähän minä olen laittanut saksit taas? Saksit pitäisi olla aina joka pöydällä. Mutta eipä voi ottaa tässä.
lähtisikö tää noilla sivuleikkureilla poikki. Lähtöhän se. Täytyy ne saksitkin kyllä nyt jostakin ehtiä. Ehtiä vielä. Nää on olevin näitä tämmösiä, mitkä pitäisi auveta. Auveta näin, mutta ei tuo toinen auvennu kyllä. Elikkä tämä on tämmöstä liinaa. Tämä on hyvää monessa paikassa. Siis täällä on pää. Tämmöstä näin. Peukalon levyistä suurin piirtein. Tällä meinasin, että kun mä kiilaan sen, että jos tämä kestäisi vähän paremmin aurinkoa kuin ne nuo tuommoiset muovinarut. Ostin samalla tämmöstäkin narua sitten. Tää on hyvä noissa monissa muissa puutarhatouhuissa taikka sitten tuota säkkien sulkemisessa ja monessa muussa paikassa. Muistin kun näin siellä, että tuo on loppuna. Tämä kestää monta vuotta tämä kela. Tässä on aivan älyttömästi sitä. 85 patia oli se, eli se oli kalliimpi kuin mitä tämä liina. Tämä liina 15 metriä oli noin 2 €. Ja tuo muovinyöri tuossa, niin tuota 2,30 €. Noin suurin piirtein. 75 patia ja 85 patia. Käännettynä niin kuin tuota Euroopan valuutalle. Joopa joo. Ei muuta kuin laitetaan tuonne toloppiin vähän kiinni tätä. Sitten meillä on tässä myrskyn kestävä katos. Tuolla joutui tuolla toisella kulmalla ne vetämään vähän niin kuin näin pystyy, että sieltä mahtuu kävelemään alta. Ei ehkä ihan niin tukeva, mutta on siinä kuitenkin oltava semmonen, että mahtuu kävelemään. Mitenkäpäin minä nyt tähän mahuun? Nämä oli muuten hyvä ostos, nämä sähkömiehen saksit. Oli silloin DIY-kaupassa, etin saksia, niin tuota sattu tämmöset silmään, niin otin. On muuten sitten viimeisen päälle tukevat sakset ja leikkovaa hyvin. En tiedä, onko niissä sitten muuta eroa, mutta kun ne on tukevammat ja täytyy hakea vielä sytkeri polttaa nuo päät. Tää on siitäkin hyvää liinaa, että vaikka tässä vetelet umpisolomuun, niin se on helppo aukasta sitten kuitenkin. Nää on hyviä, tuolla autossa mulla on näitä liinoja kyllä paljon. Siitä jäi vielä yksi pätkä laittaa vaikka autoon. Tuommoinen varmaan 3 metrin pätkä. Siinä se nyt olisi. Toivottavasti ei myrsky vie. Mitä veikkaa, että pysyykö paikallaan syksyyn asti vai ei. Ne muuten löytyi ne äskeiset saksitkin. Otin tuolla silmän kouraan ja rupesin kahtelemaan, niin siinähän ne oli pöydällä ne saksit, mitä en äsken löytänyt, kun tätä pakettia aukasi. Semmonen siitä nyt tuli. Vähän joka nurkasta kiinni. Tuo olisi voinut tietenkin laittaa tuonne kauemmaksi tuo yhden, mutta jospa se siinä nyt pysyisi, vaikka on vähän väärään suuntaan. Tuolta on kiinni tolopissa ja
Täältä se on kiinni ikkunakaltereissa. Tuuleskello. Joo. Unehtu nuo vielä nämä päät. Polttaa nämä muuten tuota niin varottava, ettei tästä tipu tuota sulaa muovia sormille. Nämä muuten tuota niin alkaa purkaantumaan. Nämä tämän mallin lukkotongit on tähän kun tehty tähän hommaan, kun puristellaan noita päitä yhteen. Nämä muuten kyllä nämä alkaa purkaantumaan. Ei polta sormia, kun noilla lukkotonkiloilla niin ottaa. Sormillakin ne männöö nuo, mutta saa olla paljon varovaisempi, kun puristellaan tälleen, antaa se ensin vähän jäähtyä, niin kyllä siinä jonkunnäköinen kupla yleensä on loppujen lopuksi sormessa sitten. Joopa joo. Kuumahan siellä tuli. Käärin vielä ne tuota ylimääräiset liepereet niistä harsoista niin rullalle, että se ei ole sieltä päältä kaksinkerroin yhtään. Siellä tulee tuota ongille lannoitekuorma. Tuo sen tähän, kun sillä ei ole katosta kotona tarpeeksi, ei jää vesisatteeseen. Lähipäivinä sitten heittelö. Ai niin, mä sain pui. Kau. Kit pui. Riisiä sittenkin. Kikas op mod. Aa. 40 säkkiä riisiä. My daiko young lot me eat. Siinäpä niitä nyt olis. Ongi riisisäkkiä jemmassa, saa nähdä milloin mennään sitten peltoon. Vähän keskeytyi tuo äskeinen pätkä, en edes muista enää, että mistä olin puhumassa. Niin, siitähän minä olin puhumassa, että tuota. Sitä verkkoa rullasin tuolla takapihalla sieltä päältä, että se ei ole silleen kaksinkerroin, niin se ei varjosta liikaa. Se ei saa kuitenkaan olla tuommoinen verkko niin sillä laillakaan, että se peittoaa koko auringonvaloa. Eihän siitä silloin ole mitään hyötyä, eihän siellä mikään pimmeässä kasva. Rullasin sen kaksinkertaisen kerroksen sinne reunalle. Sitä ei viitin lähteä leikkoamaan, kun jos sen leikkaa siitä, niin se lähtee purkaantumaan koko helahoito. Se pitäisi sitten jotenkin sulattaa se reuna tai sitten ommella jotenkin näin, mutta se on liian iso homma. Tuo on niin halapoo tuo verkko, että jättää ylimääräiset rullalle sitten. Mutta nyt on soodat juotu, lähdetään kahvin juontiin tuohon Tannin virmalle ja ihmetelläänpä kohta lisse.
Joopa joo. Ilta alkaa pikkuhiljaa laskeutua Taimaan pamokkiin. Kello on 5:15 ja parin tunnin päästä alkaa olla jo hämärä hyssyä, jos ei jo pimmäätäkin jo pikkuhiljaa. No ei vielä pimmäätä tähän vuoden aikaan, mutta kuitenkin. Noista on paljon tullut aina kommenttia noista Taimaan liikenteestä ja liikennesäännöistä ja kaikista semmosista, kun tää liikenne on täällä vähän semmoista niin kuin se on. Ja tuossa tuoreen kommentti tuli sieltä, että vissiin Taimaassa ei tarvii pysähtyä suojatie eteen pysäköijy ajoneuvon kohdalle. Veikkaisin, että sitä ei kyllä juurikaan kukaan edes kato, että missä se suojatie on. On tuolla liikenteessä ja mitä porukkaa täällä liikenteessä on, niin suurimmalla osalla ei ole niin kuin harmainta hajuakaan, että minkälaisia ne liikennesäännöt tai muut hommat on. Kun ei ole etes sitä ajokorttia, että olisi niitä liikennesääntöjä ikänä opeteltu. Ajellaan vaan ihan ilman korttia, ilman vakuutuksia ja vaikka minkälaisilla vehkeillä. Se on ihan arkipäivää täällä ja sekin ikävä kyllä on arkipäivää, että ajellaan sitten joko päissään tai muiden aineiden vaikutuksen alasena ja ajellaan ihan hulluna sitten. Nyt tullaan keskeytys tähän. Joo, näitä tullaan aina näitä keskeytyksiä välillä, kun nämä lähetykset on tämmösiä, että ollaan vähän niinku täällä ihmisten keskellä, niin milloin kukakin tulloo käymään tai puhelin soi taikka jotain muuta vastaavata. Siinä ne on ne saksit koko ajan tuossa pöydällä, enkä vaan nähnä, kun ne ei ollut tuossa omalla paikalla. Joo, tosiaan se liikennehomma, niin se on vähän täällä semmoista, että kyllä se ehkä suomalaisen silmää on vähän semmoista kaoottista tai jotakin muuta vastaavata, mikä se oikea sana sitten oliskaan, mutta siellä kun vähän aikaa pyörii, niin siihen tottuu ja tottuu niihin tapoihin, mitä siellä liikenteessä on, että jos aina menisi sääntöjen mukaan ja pitäisi kiinni siitä omasta edustaan, taikka mitä ne liikennesäännöt sanoo siitä omasta oikeudesta, niin kyllä kai sitä pikkuhiljaa hyvin äkkiä oltaisiin siellä ruumiin avauspuolella. Melko varmasti, taikka sitten muuten heikossa kantimissa. Täällä on se oma oikeastaan semmoinen sävel tuossa liikenteessä, että sitä kun oppii vähän ihmettelemään ja oppii seuraamaan, niin siinä pärjää kyllä ihan hyvin, mutta tarkempana saa olla kyllä tietenkin kuin esimerkiksi Suomen liikenteessä. Suomessahan liikenne toimii aivan älyttömän hienosti. Hienosti kaikkien taiteen sääntöjen mukaan, mutta kyllähän sielläkin tietenkin aina marmatetaan niistä, ketkä ei toimi. Täällä se taas on meininki semmoinen, että sitä ei oikeastaan kukaan kiinnitä mitään huomiota, vaikka liikenteessä mennään miten sattuu. Ja se kyllä toimii yllättävän hyvin mokooma sekin, että ei tuolla minun mielestä täällä on ihan mukava ajella ja hyvä ajella ja kun vaan muistaa pysyä silleen vähän varppeilla, että mistä vaan voi tulla mitään vaan, eikä vaan sieltä mistä on oikeutettu tulemaan. Rekat ja kuorma-autot mennöö isomman oikeudella ja autot mennöö isomman oikeudella ja mopot suihkii siellä välissä ja ne harvat kävelijät sitten kulukoo siellä vähän seassa miten sattuu. Niin se vaan männö. Mutta myö pärjätään näillä, ei siinä mitään. Tämä oli tälle päivää tämmönen loppuspiikki ja
me pallaillaan huomenna asiaa uudella videolla. Se on vähän niin kuin lähdetään kahtelemaan, että miten tämä kesäkuu edistyy, että rupeako meillä sataamaan ja rupeako Suomessa lämpiämään. Meidän ei auta siinä muuta kuin ihmetellä. Ja huomenna ihmetellään lisää ja pallaillaan asiaa. Koira rupesi taas tuolla touhuihin. Ei se anna kuvata. Ei oo nyt oikein vettä, pitää laittaa lisää vettä sulle. Kyllä siitä sen verran riittää, että maha alle tulloo jotakin. Se on kuuma, siitä tietää, että on kuuma päivä, kun paitekköä tuota. Ei tarvii sen kummempaa lämpömittaria. Mutta eipähän siinä. Me pallaillaan huomenna asiaa uudella videolla tosiaan ja tälle päivään. Se on moro.